tyytyväisiä. Okei. Okay. Väliä hidas. Joo, se on aika hidas. No niin, meillä on tää. Doc, take a sidearm. Fire team, Honecker don't have any VA suit. Voi paska, se on meidän mukana. Get into our dropship in one piece. Tota, näkö silleen, että mä medikkinä huolehdin tästä Hoenickerista. Sä oot medikki. Joo, mä vaikka tossa oli challenge, että pelaa yhden mission medikkinä, niin tota... Okay. Niin siitä saa sit jotain ekstraa. Jaa. Se itse seuraakin mua. Tota, mä huolehdin siitä, niin tota, jos joku haluaa ottaa komennon, niin saa. No, eteenpäin Mars. Flippini pysyy oikealla puolella. No hui, must be those leaks we saw topside. Voi kiva. Taas hän pitää pudottaa se pommi, jos haluaa testaa. Okei, okay, mistä tulee? Tai edestä. Oikeel. Aha, takaa. Eiku mitä? Aa, sinne vaan. Kävellään varmasti eteenpäin, ammutaan niitä. Hauliko tesi, kun on lähellä? Thanks for the gun. I'll do what I can. Mä pidän tän tyypin täällä vähän kauempana. Joo. Pujan. Okei, sitten varmasti eteenpäin. Ai varmasti vai? Edestä. More of them from the sides. Hengs hoida oikee puoli, Flippen hoida vasen puoli. Te oikee vaan porukkaa. Lähtö pistooli. Junction's clear. Joku meistä sujautti sen taas. We'll on cheat code. Okei, oikeelle Mars. Ai oikeelle? Joo. Mihin me ollaan mennä? Eteenpäin. Mä seuraavaan markkeriin. Flippeni oikee puoli. Tää on ihan hyvä tää burst fire. Ota oikee puoli. Down 8 flights, subdeck 3A. Ja alas pitäis mennä. Hear that? Ambush. Todennäköisesti. 8 kerrosta alaspäin. Tota ei pidä ampua näköjään päähän. Mä ampun sitä vaan päähän, se on. Pitää ampua johonkin muualle. Vierestä vasta. Mark 1, mod 1, head through waste processing. Jee, viemäriin. Nyt se latas. Yes. Listen. Katossa. Näköjään tää menee silti sarja tulelle, tää Burst Fire. Plus F. Takaa tulee vasemmalta. Edestä. Okei, mennään käytävä. Peruutetaan käytävä. Okei. Get feet wet, Marines. Get wrecked. Get wrecked. Että katle! Oli surkeet, katana!
Tänne ehkä pitäis mennä vai? Ilmeisesti joo. Huh. Meidän pomo haluaa. Watch the vents. Niitä tulee ventseistä luultavasti. Okei. Okay. On sieltä. Edestä. Vihreä, kaksi vihreätä, kolme vihreätä. Takaa. Edestä yksi vihreä. Otin osumaan. Edestä. Pusketaan eteenpäin vaan. Right, so that. Oi. Bath time's over. Get on up. Tänne näin. We got this. Mä joudun hiilamaan. No. Vasemmalta. Oikealta. Spitteri. Tänne vaan ylös. Jos se teet laatikoita, niin... Tällä mitään. Katsotaan vaan. Joo, katsotaan. Tuleeko niitä mistään? Nothing. Ei oo mitään. Takaa ilmeisesti tulee. Vetäydytään käytävää. Katto ampuu. Painekiri onneksi kattelee ylöspäin. Me muuten... Se tutka. Jep. Se on tasan 2D, se tutka. Niin kuin leffoissakin. Okei, oikeata on tulossa takaa ilmeisesti. Vetäydytään vaan sinne päin. Joo, se oli hoideltu. Oikealta ylös ja catwalkia pitkin. No power to the door. Get the backup generator far into the room. Oikeelle. Niitä kiipeilee ympäriinsä täällä näin. Voinikkeri takaa. Niitä on näköjään. Niitä huomioita hoenikkeri annetaan. Okei, hoenikkeri, seuraa mua. Tai kuole. Itse Derrielle Drownsit löysin kans. Täällä on ammuksia. Ottakaa omanne. Tässä on joku laite, mikä pitää käynnistää. Caution, hostiles incoming. Oi vittu! Otetaan puolustus tähän näin. Onko sentrikania? Mulla on. Joo, mulla on. Mulla on yksi. Mä pistän miinan tänne näin niinku sisääntuloon, niin... On pistää kans miina, jotta... Mä pistin starting gridin, eli se freesaa ne tohon noin. Laitaanko keskelle sentri? Joo, sentri on aika hyvä. Se on ehkä tästä näin niinku paras ampuma, missä mä seison nyt, niin paras ampuma-ala. Mä pistän miinan. Tässä. Tähän näin. Todennäköisesti meidän takaa sivulta tulee kans. Okei, Henksi, pistää painan nappia, niin... Joo, en mä tarvitse käyttää muuta. Kun me olemme mitään sivuilta sekä takaa että edistä tulee todennäköisesti. Joo. Flippeni vasen, minä oikein. Tulee edestä, suoraan edestä. Se oli vasta ensimmäinen.
Exploding ones! Räjähtäviä. Aha. Okei. Okay. Ani on noita, joo. Happo. Koreja. Vihreä vasemmalla. Toinen aalto edestä. I see more! Left side! Ja vasemmalla reunaa avautui luukka. Right hand, catwalk. Volkilla boosteria. Ottakaa apua. Ei. Se on tommonen pieni, aah, oh, sieltä tuli xenomorfi. Pääsi sisään. Hyvä huoli, keri. Ventryllä 54 patoja vielä. Okei, okay, hyvä. Ei, Miina, ei. Miina ei räjähtänyt, kun ei tullu sieltä. Tulee. Alhaalta. Tää Burstfire M41 on kyllä tosi hyvä. Joo, okei, meidän täytyy edetä. Ottakaa ammuksia ja edetään. Sieltä niitä tulee. Miten niin, ai niin tonne varmaan. Eiku. Eteenpäin. Taaksepäin. Palataan siltaa pitkin. Perässä pois. Robottipoika. Access memory. Tos sitä puuttuu pää. Accessing. I have the code for you. Takaa! Siitä lähti pää irti. Joo. Sitten tota exitia kohti. Hacking the door. Hakeron ove. Sain auki. Niitä tulee takaa ilmeisesti. Kyllä jaa tuosta luukosta. Henksi, vetäydy, niin saat hoidekirin mukaan. Se seuraa lähintä. Se seuraa lähintä, joo. Joo, eli... Täällä tulee varmasti joku. Hear that? Otan oikein puolen pois. Niin sinne pitää varmaan mennä. Joo. This is my boomstick. Ai, tuli mun tosta Boomstickista mieleen, että mitä Evil Deadistähän tehtiin myös semmonen... Oh! ...tapaiteilan tyyppinen peli! Se on... pelastakaa. Yritin sen lyödä sitä. Oi saakeli, se on se... Se on tämmönen massiivinen. Sitten uima umereissu. Tosta Evil Deadistä on tullut semmonen Dead by Daylight tyyppinen peli ilmeen. No, ilmeisesti joo. Vasemmalla. Mitä vittua? Ai. Mitä vaan hyökkä? Mulla on granaatti tänne. Pusketaan eteen. Okei, tää on pulassa tää. Mä pidän sen täällä hetken aikaa. Okei, se on kunnossa. Nyt peni on huonossa kunnossa. Ei mua vielä niin. Little friends coming up the pipe. Oi. Tää. Vittu, se on joka puolella.
Umpulipas on kyllä hyvä. Kato, katossa. Ilan, suetka. Granutan. Katossa. Vasemmalla. Suoja tuli tuosta. Edestä tulee. Probleem, katos. Nice. Spitteri vaan semmoinen. Spitteri tuolla. Mitä hiilata? Clear. Suetkaa. Yes. Kaikki kunnossa. Mitä? Uusalta. Tää DMR on muuten ihan hyvä. Tänne vaan. Vihreä. Shore party, this is your pickup. Beginning dropship approach to the refinery. Ai. No response from Hangar Delta's ALS. Diverting to Kaikki kunnossa. Paitsi aalinen tietysti. Takana. Tuli tulee luukosta. Another swarm rolling on your position. Tulee joka ei edetä. Flippen taakse. Granta. Lota. Rowleri katossa. Haulikko alkaa loppua. Joo. Onks sulla haulikossa vielä ammuksia jäljellä? On mulla. Ammo low. Pushataan eteenpäin. Täällä on ammuksia. Oi. Spitteri katossa. Oikealla. Flippe hidasta. Yes. Vasemmat tulee katosta. Eiksi tuu tänne. Miksi aina mun päälle? Pushataan tänne. Flippen vasen puoli mulla oikee. Tämä vasen puoli vai? Oikealta tulee. Vasemmaltakin tulee, laitaa täältä. Mä hoidan oikein. Täys, joo. Ouch. Oh, opetta! Kaikki kunnossa? Joo. Lä. Lockdown. There's more working Joes though. S. Data tarvitaan. Niitä tulee taas. Okei.
Niin joo, nää Working Jose. Muistit hakee ennalta. Joo. Muistit. Okei, niillä oli door code. Flyppeni, me ollaan nyt hajalla. Eli joo, takaisin ovelle kaikki. Markkeri. Okei, avataan ovi. Suetkaa vaan, niitä tulee muuten vasemmalta. Suetkaa, ettei mä... joo. Mä hoidan tän käytävän. Pitäkää te taustaa. Voidaan edetä vähän tähän oveaukkoon. Joo. Kaikki clear. Sitten vaan siitä. Kuka haluaa uima sille? Mä voin uida. Spitteri joo. Henksi ensiksi, sitten Flyppeni. Vittu. Olen ovella. Mä tulin ensin. Portaat. Sarjun portaat. Tule Ainekerin kanssa. Portaat ylös. Odottakaa. Täällä on jälkijoukko Ainekerin kanssa. Se pysähtyy aina, kun se jää lataamaan. The Beltway, home stretch, fire team. Lata. Oh. So, we're safe. Okei, okay, vasem. Eli oikeelle pitäs. Joo. Flyppen kärkeen, Henksi seuraavaksi, mä tuun perässä. Ottakaa Flyppen oikea puoli, Henksi vasen. I'd say that's a negative. Is that all of them? Keksi te. Ylhäällä. Tulee kuolleena ulos. Täällä on jotain kebabia. Jaha, suuryrityksen kokeet taas mennyt pieleen. Täällä on androideja maassa. Joo. Valkoinen veri. What the fuck happened here? Weyland Yutani synths brought local animals up to replenish the hive. Jaha. Then eggs back down for experiments. Tulee. Vetäydytään aluksen luokse. Niillä on mielenkiintoinen fiksaatio näihin alieneihin. Jos ei bokseja lähettyvillä, niin lähetään jo, ei näytä olevan. Tää edestäpäin tulee, mihin meidän pitäisi mennä. Joo, kato vaan. Mä menen portaita ylös Henksi perään. Takaa. No on tommoset vitun pienet luukut, mistä ne tulee. Joo. Joo. Ilmanvaihtokanavat. Ota vasemman puolelta hyppyppeni oikein. I can't run the launch sequence by remote. Ketä on käytäviä?
Pitkä käytävä, okei. Okay. Tuleeko tässä horde? Tämä vaihto kanavia vaan tipahtelee. Shore party, you'll prep the hangar. Flippeni kärkeen. Pimeetä. Joo. Parempi valmistautua horde modeen. Siellä on alus. Okei. Mä löysin lippiksi. Nice. Tää testi voi. Siinä on lippis päällä. Tulee taka taka. Tulee alakenttä. Aluksen luokse vaan. Puolustuksen. Täällä on ammuksia. Ja kaksi kreittiä. Ottakaa noista kreiteistä itselleni tavarat. Tuo alakenttä, missä on joku vitun venttiili. Start depressurization when you are ready. When you hit that, every scene when the vents will pour out. Sentry gunni löytyy. Okei. Yes. Varmistautukaa. No, I want to help. Out here. Varmistautukaa horde modeen. Puolustetaan tässä. Okei, mihin paikkaan puolustuksia? Annanko sentryn tähän suoraan eteen? Joo, pistä vaan. Ottaisin nyt sentryn. Aid kit's here. Oliks joku hiilausta? Joo, kiitos. Eikö mulla ei ottaa aid? Mä hoidan. Sarkeja. Jees, mä oon kunnossa. Painoiko se nappia? Sä painoit nappia, okei. Menee hetki. Menee hetki vasta painaa, mutta... Okei, kumman puolen haluat? Mä voin ottaa oikein. Ota oikein. Vasemmalla. Flippeni miinottaa. Niitä saattaa takaakin sitten tulla, että... Mihin oltaan elektrosokki pistää? Jostain mistä niitä tulee, vaikka eteenpäin. Edessä on noi portaat, niin niitä eteen. Täällä. Johonkin semmoiseen vasemmalla. Vasemmalla kaukana. Jos sentry gunni näkis, niin sen niin, joo, tästä näin suoraan tohon. Tähän vaikka. Mä vaihdan incendiary-rounseja. Joo. Oli, kestikö se kuinka kauan? Mä en itseasiassa tiiä. Se niinku... Mä en ole ihan varma. Täytyy testata. Yes. Hey, check this. Let's rock. Hop, ei vittu väärä. Keskimmäisellä napilla voi merkata paikkoja. Okei. Okay. Onko flippeni kun valmis? Yes. Okei, okay, valmis. Nyt lähtee. Here we go. It's a big room. This'll take time. Right on time. Here come the bugs. Keep them off us or fly yourself home. Oho, ennen krivaa tällä hyvin. Tule. On tulessa. Joo, mä niitä sytyttelen kanssa. Mitä muuten ampuu jalkaan se niinku kompastuu sillä? Iso tulee keskeltä. Tulee toinen iso keskikontti. Se on kai kun tarvitaan granaattia. Mitä? Landing deckin alle pitää mennä. Määrynäkö? Okei, iso tulee. Hello.
Apua. Ruottaa. Mä puolustan tätä alusta. Ai. Joka puolella. Hydrauliikka päällä, vetäydytään. Flyppeni ja hoainekkeri ylös. Ai vittu, se iso lukkeri on mun kiinni. Nice. What the... Shore party. Deactivate the safety interlocks on the bay doors. Control are in the landing signal office station. Left side. Kuka menee avaamaan niinku? Mä voin mennä. Joo, meen vaan. Mä luodit tässä. Meillä on enää miinoja eikä hittokosteja eikä mitään. Tarviiko henksiä apua? Ei tarvi. Apua. Mä oon down. Kun ehditte, niin... Ai nyt real fun time starts. Laita vasemman puoleen. Henksi oikee. Typen keskelle. Mihin on jostain? Niin on paremmin. Keskelle. Oi! Toi lasa toi sijo. No ammo. Mulla ei ammo enää tässä tarvitsen. Mä down. Vasemmalla laatikko käy siitä. Mä oon down. Henksi. Sä voit pelastaa. Tulos, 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 tulos. Clear. Mä vaan sieltä kanssa. Mä kun luoli taulikosta. Varjoin taas. Granaatti. Varjoin muki yhtyys. Tuo auttaa. Barrier down. Mä tähän medikki tota. Mä tähän medikki ympyrän tähän. Mä heitän sentrikanin tähän. Okei, meidän täytyy tunkeutua eteenpäin kohti sitä Pryflyta. Joo. Eli kaikki perässä marssi. Ihan rynnäkkö. Käyn painamassa nappia nyt. Tohtori, mitä se vittu se tohtori tekee? Okei, takaisin. Drop shipille. Iso. Granaatti. Ei vittu, mä oon jumissa. Mä oon down. Mä... Yrittääkään tää jos... Joku ei. Mulla on 100 sekuntia aikaa. Mä ryömin... Henksin luokse. Niin pitää mennä, pitää mennä. Dropshippiin. Ai. 1.5 minuuttia aikaa. Hoinekirjainen iskee. Saako... Flyppeni rivaivat tuo kohta, mut... Ei mitään, tuo! Pystytkö sä... Pystytkö sä Henksi rivaimaamaan? Vähän kiire tässä. Joo, huomaan kyllä. Lauma päällä. Ei jumalauta. Tuota ne on vähän piirteistä. Mä kuolin. Mä kuolin.
Oi, nikkeli alhaalla. Extraction compromised. I'm pulling my team out. Okei, tää oli ihan hauskaa kyllä, mutta nyt alkaa aika loppua. Tuolla mulla niin. Tää oli hauskaa kyllä. Joo. Toi loppu oli kyllä paha. Toi on aika kova tosiaan rytistä. Huonoja päätöksiä, mutta joo. Kuitenkin. Kyllä tässä vähän vaikeusastetta oli. Joo. Joo.